Olipa kerran kaunis puutarha. Puutarhassa kasvit ja eläimet olivat onnellisia. Kaikista arvokkain asia oli elämän puu, joka tuoti onnea kaikille puutarhassa oleville. Puutarhassa eli myös onnenlintu. Se oli kaunis ja värikäs. Kun onnenlintu alkoi laulamaan, kaikki kuuntelivat hiljaa. Eräänä päivänä puutarhaan saapui sininen lintu. Lintu oli ihan kylmä. Ja lintu olikin ilkeä. Ja hän jäädytti puutarhan elämänpuun. Onnenpuu jäätyi ja puutarhan asukkaat tulivat surullisiksi. Onneksi lähistöllä asui agentti K. Tuli. Agentti K. Tuli oli rohkein lintu, jonka puutarhan asukkaat tunsivat. Agentti K. Tuli puhalsi kuumat liaskat kohti puuta. Ja puu alkoi pikkuhiljaa sulamaan. Kun puu vihdoin sulasi, niin onnellisuus palasi puutarhaan.